Nauhoitus alkaa tästä. Täällä taas. Nyt on kahvia. No hyvä, niin on tarkoituskin. Sinähän opit saatan sitten olemaan. Pidät kaiuttimia täysillä, kun tullaan takaisin tauolta. Niin. Kenes vika se oli? Olin minä. Minä huusin yhtäkkiä sun korvaa. It was me. It was me all along. Niin kai sitten. Paskaaks tässä? Kai se on toi krystellä sake. Bonfire sitten. Seuraava askel. Tai sinne päin nyt ainakin. Road of Sacrifice. Tästä täältä löytyy. Löytyykö täältä mitään? Ei täältä löydy mitään. Aska. Beware of slip up. No secret ahead. Ymmärrän. Taas kun tää vaihtelee näitä niinku asetuksia itsekseen. Ei, kyllä se on offilla. Lighting quality on ennen all. Any secrets? Nope. Luuli olevansa kova jätkä, että vihollista vastaan kuoli. Ja. En tiedä, oliko toi mikään hirveen hyvä idea. Tuli vaan tehty. Näin Crystal Lizardinkin oli jo pakko toimia. Flyer ahead. Kuulostaa tutulta. Onks täällä jotain tuttuja? Get wrecked. Herald God. No nyt mä vasta huomasin, että noita kaksi melkein meni tonne vaan ihan elvistelle sotaan. Kaksi tommosta on kuitenkin voi aiheuttaa vielä huomattavia ongelmia. No. 20. Rubbish. Bah, humbug and rubbish. Se meni toiseenkin suuntaan reitti vielä siitä. Du, du, du.
Kyllä tän. Nati. Aika moni siihen on kuollut. Laaja rähed. Kovasti on tulossa joku valehtelija nyt. Oh boy, can't wait. Taas. Mitäs täältä löytyy? Secrets. Give me the secrets. Give me all the secrets. You look like secret. Give me secret. Ah, pointless. Koko tämä matka tänne asti, eikä yhtään mitään. Helveti, helvetti. Sataprossaa fysikaali. Jei. Se on muutenkin parempi. Aika hyvä toi darkisi. Tällä voi parttaa. No helvetti soiko. Taisin juuri löytää uuden kilven sille. Oh handy. Eikä ole vielä equipment loadikaan liian korkeet. Fat rollin puolelle. Great success. Mikäs mies sä oot? Helvetti. Niin se meni aina tuohon samaan. Samaan vitu vanhaan aikaiseen joka kerta. Et voi pyörähtää taaksepäin ainakaan. Nyt kyllä hirveen hyvin mennyt, että 1000 fläskiä käyttää yhteen viholle. Ja tää ei vaikuta yhtään ansaltaan mitään. Saman duden, mikä mä tapoin. En tiiä. Onks kaikki kuollu sinne chattiin, kun mä huusin teidän korvaa liian kovaa vai? Onks liian jännittävää, kun mä en puhu mitään? Mä olin nopea.
Too fast for you. Nää vaikuttaa muuten samalta, mitkä on siellä tota metässä siellä tota Dark Souls 1. Kaikista tuli kuuron mykkiä joku huusti. No mä tiedän miten siihen mykkyyteen vaikuttaa, että kyllä varmaan osaatte vielä sormia liikutella. Tää vaikuttaa aika pahasti siltä niinku Avinon mestalta. Nykyisessä. Jossain täällä on joku. Meidän en sano Jouskarin kyllä. Ei oo Jouskarin kyllä, toi jalka Jouskarin. Fucking hell. Mihin sä kuolit? What happened? One we want me, motherfucker. Tuli tyylikkästi ammuttuu tonne ihan väärään suuntaankin samalla. Ihan nopea. Too fast, too strong. Näin se käy, näin käy. Hitaasti ja rauhallisesti. Lisää koirimuksia. Tää koittaa koko ajan suojata sellustakin. Watch your butthole. Ai kun niin ansa kyllä. Toleranssi edelleen olemassa. Näitä paljon tietenkin lämää. Holy shit balls. Sehän teki muun muassa ihan vitusti lämää. Mitä se Fire-namakin teettää? Tuo ei kuosta nyt valta. Yeah.
Hautausmaat on aina tosi hauskoja Souls-peleissä. Niin se ei ikinä tapahdu mitään epämiellyttävää tai muuta. Tykään täältä Swyhanderia. Tuleekohan näitä loputtomasti? Rupee vähän vaikuttaa siltä. Täällä on joku mikä spavenaa noita. Todennäköisesti loputtomasti. Tai sitten pitää mennä vaan syvemmin. Mä en vaan haluu joutua semmoseen tilanteeseen, että niitä on joka puolella. Tai se, että mä olisin yhtäkkiä jossain niinku selkäseinään vasta. Niinku esimerkiksi tässä. Niinku esimerkiksi just tossa. Don't want to get trapped by the skeletons. Skeleton bros. Tai zombie bros. Saks nostes souleen. Mä tappaa. 20 verran. Se kyllä rikastumaan pääsee. Harmaan takaa olisiko mihin mä oon menossa, mutta on tehtävä vaan pikaisia johtopäätöksiä. Executive decisioneita ja mennä vaan. Astora Greatsword. Tai sulla on ensimmäinen Greatsword, mikä mä oon täysin. Hienosti spawnannut siihen herman suoraan backstabbiin. Olisikin joku niinku strength-ase, millä vois vaan mennä paukutella menemään, mä varmaan kuolis yhdestä kaikki. Se olisi kyllä aikamoista murhaa sitten. Eeeetä. Fuck. Mitä on tätä määrää? Pakko tähänkin olla joku ratkaisu, ettei näet saa pysäytettyä spawnaamasta. Täällä on pakko olla joku warlocki tai joku tämmönen, mikä niitä herättelee. No välttämättä tonne haluan mennä, kun se näyttää. Kyllä. Jukka tietää, mistä puhutaan. The original gangsta matter. Kuulun käydä katkoa, mitä täällä. Buddy! Mä se olikin erilainen kaveri. Surprise! Mä en suomannu niinku, et siinä on mitään erilaista. En siitä saa kuin kiki niitä huomioita. Sielläkin on. Halimörkö. Hirveesti etene tää mun operaatio.
päästä tuossa syvemmälle. Tässä mennä vaan. Stab, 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 stab. What? Why? Miksi mä otan jotain lämää täällä niinku? Ilman syytä. Mä otan bleedi vahinkoa. For no good reason. Nyt vasta huomasin. Miks vitus? Mitä tapahtuu? Kattakaa tää mun bleedimittari, se vaan kasvaa koko ajan. Nyt se lähti sentään menee alaspäin. Jeesus! Mistä paikka? Mikäli jäi Cathedral of the Herpity Derpity, josta mun meni siitä vasemmalla. En mennyt sinne katedraaliin ineen vaan. Vedin vasuren. Ylikkästi ohi. Varmaan pääsis tonne alas, mutta kerää kyllä, että mä halusin mennä sinne alas. Ilman koska mä en huomannut noita, että ne on ihan tommosia normaalin näköisiä ja sit niistä tulee vasta noita haljukkoja, sit kun ne hyökkää. Siitä haljuu. Onneks se ei hirveästi lämää näistä. Siitäkin tulee haljuu. Haljuu! Hugs! Mä tsiikalla tää mun jumpikaverin kanssa tässä auringon laskuun. Ymmärrän. Sä saat jää, sä oot kuulija, että sä saat jäädä henkiä. Vaan headbangailee tossa auringon nousuun tai laskuun. On mitään syytä häiritä sitä. Noni. Toi näyttää ihan Mireldalta. Se on. Sori, stunlock. Ugh. Melkein stunlock. Veikkaan, että täällä on joku tommonen vastaava vihollinen, mikä aiheuttaa noitte respawnaamisen jatkuvasti. Oho. Ei vaan vittu voi pysähtyä, koska pysähdy ympyröi, mutta... Kukaan ei kirjoitellut viestejäkään tänne. Summon sain. Vittu, Vapor King! Vapor King, mi amigo, ihan sen kunniaksi. Eka mut just invert. Ne, se hävis vaan. Vape King hävis. Mä saa ikäri. Rusted coin. En tiedä, haluaisin mennä tänne.
oletan, että tästä voisi löytyä lähempääkin joku tota bonfire esimerkiksi tuolta toiselta puolelta. Toi näyttää liian definitiiviseltä paikalta toi. Näyttää liian ultimaattiselta. Tritung, but hope. You're so clever, Dark Souls peoples. Sen mä ainakin uskon, että tää voisi olla joku shortcutin avaaminen. Niin, koska potkaisee nää tikkaat alas tästä. Ja nää todennäköisesti menee tonne jonnekin alkuun. Tää on varmaan se ihan alku. Uskoisin. Tää nyt ei ihan alku oo, mutta... Mikä vittu sä oot? Ouch. Se on hyvä, että se on shortcutti, mutta siinä on shortcutti. Taas mä otan liidillä mä. Miks? Warfare, what? Why? Kohta sattuu. Kuka sanoi, että oksennus, mikä tota tekee tota liidillä mä koska... It hurts like a motherfucker. Lopui jo. Eihän mulla on mitään, mitä millä mä voin parantaa liiriä. Taisi olla green grassi. Ei oo kyllä mitään. No nyt rupes sen tähän laskemaan, että... Jotkut ne halijätkät tai sit ne normijätkät sillä oksentamisella. Toi on... Koittaa houkutella mua ansaa. Tää menee... menee mihinkään. Se on kiva, se on kyllä kiva, että mä saan sen shortcutin avattua, mutta mä en tiedä mistä mä pääsen sit takas sinne shortcutille, jos satun kuolemaan kohta, niin. Periaatteessa vetää tää koko vitun rundin alusta. Mä haluaisin tää löytää niinku jonkun semmosen kiinnepisteen. Mä tiedän, missä mä oon. Niin mä taan nyt olla ihan väärää suuntaa. Tehän se viimeisin bonfire on ollut lähelläkään tätä katedraalia.
I'm so confused and I'm bleeding again. En oo käynyt varmaan siellä kappelissa sit ollenkaan. Loppu estukset sitten. Kohta mä otan taas bleedillä mä. Tai siis skipata sen ensimmäisen kappelin siitä, katso sit niinku ihan totaalisesti. Ring ahead, but prudence required. Tuo on samanlainen paski. Niin tästä vaan. Onks tää nyt sit tää? Joo, tää on sit tää lenkki. Eli mä menin, kato, mä en mennyt tästä suoraan. Mä en mennyt sisään tästä ollenkaan, vaan menin tosta suoraan tonne ylös. Eli tää on niinku tää lenkki. Raise the trolling vampire head. Se meni aivan väärää kautta niinku. Mitäs kaikki vaan täältä löytyy? Notch Dweep. Ruotsalainen ruoska. No sen, tää on se katedraali siis. Tiedän miten hirveästi helpommin voisin koittaa selittää. Kumpikaan näistä ei aukea tästä suunnasta. Mitä mä en päästä takas sinne? Tässä vetää toi lenkki tosta uudestaan. Nyt mä oon sentään avannut sen jonkin shortcutin sieltä. Et on nyt ihan turha reissu ainakaan ollut. Vai pääsiks tästä niinku sit sinne? Joo. Joo, niin tästä pääsee tähän. Täältä pääsee mentyä sit takas ton ylös. Kiitos kamera. Kamera päätti taas vetää. Hieno lenki. Joo joo. Joo joo. Mitäs täältä tuli? Niin on siis niin. Niin. Joo. Tää on nyt sit shortcutti. Toivottavasti mä en tipu näistä tikkaista, jos mä otan leadillä. Mä oon samaan aikaan, kun mä kiipeän näet. Se on aika tyylikäs tapa kuolla. Näin sentään. Tää vaikuttaa taas vähän tämmöseltä, että bossia tulis. Ihan justiinsa. Kato, Mireltä on tullut takas. Push.
vaikuttaa bossilta. Täälläkin oli jotain, missä varoiteltiin ambushista. Se on aika sankari lähtee vaan etelmässä sieltä. Jos se ei ole tullut selville vielä, niin mä en tykkää range-vihollisista niinku yhtään. Fuck. Hei! Tere tulemasta. Se rupee vähän tekee lämääkin noilla backstabeilla, kun se on päivitetty sen +3 taistokin. Ei saatana, tuleeko tästä nyt anorlondoilua sitten? Hei, mitä vittuu sä sieltä? Hetteliks toi satana noita Lloyd-talismaneja, että mä en voi hiilata? Joo. Aika moista. Ei, mä nyt kyllä juuri osannut odottaa, että mä rupes Lloyd-talismaneja viskelemään täällä, mutta... Ai vittu, sä et sit niinku kuollu vai? Out. He's out. Hirveä läjä porukkaa yhtäkkiä kiipäs sieltä. Ainakin se vaikutti siltä sillä hetkellä, että sieltä tuli hirveä läjä porukkaa. Pitäisikö mun koittaa, että aukeeks tää ovi ees yleensäkään vai? Pitäis not open from this side. Noniin, se selittää. Sehän selittää. Tää on nyt sit niinku se Anor Londo osuus. Dark Souls 3. Minkä teet? No, toi on hyvä tietää. No, se tuleekin sit niinku itsemurapommit tai esiin vasmissa sit, että se tulee. Mä ajattelin, että haluaa tehdä vaan niinku enemmän lämää. Vittu. Toi oli huono. Yhden 3 estys pläskiä. Jäs. No näyttää siltä, että tuolla pitäis pystyä tehdä jotain. I have the higher ground, Anakin's.
tyylikkäästi puti. Tähtäsin ihan oikeaan kohtaan, mutta viime hetkellä mä tein semmosen pienen tuik. Näin paljon mä rakastan range-vihollisia. Hän sanoo ja ottaa nuolen rintaan. Sehän sattuu, saatana, kun niillä on jotain tulielementtiä siinä mukana. Arbalest. Hit me. Stop trying to hit me and hit me. Missasin backstabbing. Kai pari estuspäivitysjuttua käyttämättä. Yksi fläski ja siellä on vitun evankelistikin. Tos kyllä kiva löytää. Mä en oikein tiedä mikä mies toi olevina. Luulin taas olevani ovelani. Vitun kamera, oikeesti. Jossain vaiheessa toi kamera on oikeesti vitun pahin vastustaja. Mikä sulla voi olla? Äläkä nyt vittu pyöri alas sieltä. Please. Ei vittu, se oli sieltä takaa. Koko tämä operaatio. Perse. Se oli ihan helvetinmoinen matka taas. Vittu mikä operaatio. Luotan siihen, että sä et osu. Onpas masentavaa. Kaikista masentavin toista. Mä veikkaan, että tossa ei hirveen kaukana olisi mikään niinku seuraava checkpointti niin sanotusti olisi ollut. Kuolla just ennen sitään. Niin, no nyt tuli ensimmäinen Blood Red Mosklampi. Tolla saa sitä parannettua sitä bleedia. Beware of ambush, bla bla bla. Tähän tää nyt taas vähän menee.
yksikään niistä vihollisista ihan hirveän paha yksinään, mutta porukalla ne aiheuttaa ongelmia. Derka for you. Se on ainakin yksi tommonen kaveri. En missä ne puhut sitä. Mistä vittu se oli äänetön, kun se tuli sieltä? Miltei äänetön? No niin. Mä nyt ammu mua vittu millään pillillä selkään. Vittu mikä operaatio. Täältäkin tuli porukka. Se on sama jätkä kuin viimeiskään halunnut kuolla kahteen hittiin, vaan se halusi kolme. Plumper. Mikäs monta noita nyt tossa oli? Kolme ainakin. Periaatteessa pitäisi päästä. Periaatteessa pitäisi päästä pyörittyy sinne, olin sanomassa, mutta sieltä tuli sitten kerta kaikkiaan ei. Se ei kerta kaikkiaan käy. Melkein lähti henki. God damn it. Kun tuo on niin nopeeta. Mutta ainakin yhden pystyn väistelemään. Tää jätkä ei viimeksi saanut yhtään mitään aikaa, nyt sen pitäisi näyttää. Nyt mulla on taas kolme estusta tässä vaiheessa. Fuck my Dark Souls. Headshot. Mites tää evankelist-tilanne täällä? Rätkyttää sitä tästä välistä. Hei, kuka herätti? Vittu, nyt se rupes Jugen saivailemaan, että synkronit. Fuck you. Oho. Nyt se rupee pikkuhiljaa etenee tänne päin. Nyt se keksi, miten käytävät toimii. Derka.
Mä mitä noi tekee. Temporal boost. No. Fucking yes. Jos mä oisin tiennyt. tiennyt mitä noi tekee. Mä oisin varmaan käyttänyt sitä aikaisemmin. Kertoo, että kannattaa kattoo noita. Ihan perus itemin description jotenkin joskus. Jos mä saisin suutettu ton toisen kaverin ja se derkkaa sitten tuo. Ei sitä huvita. Jos joku nyt sattu just tulemaan tähän striimiin ja ihmettelee, minkä takia mä nynnyilen täällä näin vitusti, niin kuuluu asiaan, koska mulla ei oo paljon paskaakaan HP:t. Silti melkein one-shotta sut. Undead Hunter Charm. Valtakunta shortcutista. Niitä paskia siitä tulee tuolta. I'm on to your bullshit. Tuli vaan kaksi jätkää samaan aikaan. Tämä on aika brutaali. Kiva. Ullatus! No nyt mä ainakin tiedän pari mestaa, missä ei tarvi käydä kääntyä omenkaan. Ei tarvi välittää siitä evankelista yhtään. Keskittyä oikeisiin asioihin. Tiedän, että kolmen archerin läpi ei pysty lähteä juoksemaan siitä parrua alas ja niin eteenpäin. Kyllä tämä tästä. Tämä on kyllä tyyliksi. Dry tongue, but hold. Tää mun... Harmainta aavistusakaan, mitkä on ambushwatchereita, niin on vaikea mennä antamaan neuvoakaan. Neljä hittiä piti vetää, että staggeroitu. Kerkesin vaan kolme. Se ei käy. Kerta kaikkiaan käy. Kohta loppuu satana nuoletkin tätä vauhtia. Ohi. Au. Nuoli vähän ees. Helvettiä. Joku muukin tullut vielä.
kyllä mä kyllä on, näkisin, että se on ihan niinku itsestään selvää, että tässä tulee jonkin näistä abysmeeninkiä, että se on varsinaisesti spoilannut mitään, mutta en oo vaan päässyt vielä sinne asti, ilmeisesti. Nope! Nerka nerka denied. Mä en tiedä mihin asti mun pitää mennä ennen kuin noi triggeröityy. No nyt. Vittu. No, onneksi sentään tappoi itsensä. Tajus kuinka huono ihminen se oli ja tappoi itsensä. Not this time, motherfucker. Eikä myöskään sullekaan. Se on kiva, että noin niinku levitoi vaan niinku ylös. Tulee derka derka. No, toi enää. Neljä estus laski tässä vaiheessa. Kyllä semmonen määrä noita soulejakin tuolla, että mä en viitin lähtee ihan niinku elvistellen tonne taas. Mä haluan ainakin ne soulit takaisin, vois saada pari leveliä. Siinä on taas parin levelin soulit kyllä tippuneena tuolla. Näin, Bälle, fuck! Voidaan kuitenkin skipata se evankelisti ihan kokonaan. Kai mä jonkinnäköisellä suolla olin, mutta... En mä tiedä mistä suosta me puhutaan, niin vähän vaikea sanoa. Jonkin näköisellä suolla mä oon tietääkseni kylläkään. Ellei se ois taas joku poison city, niin... Se on kiva, että noin mun soulit on nyt just tossa, mistä ne kaksi paskeasta viimeiskin hyppäs vaan. Mä oon edelleen sitä mieltä, että se on hyvin lähellä joku vitun bonfire tai joku vastaava. Se on taas ollut sen verran pitkä operaatio, että... Väärä nappula, mutta onneksi ei kostautunut. Voi meinaan olla kohtalokasta. Mistä ne tulee? En edelleenkään tiedä mistä ne tulee. Vittu! Lisse. Ne on ihan vitun nopeita. Fuck this. Aha, vittu.
Sieltä meidän puskee ylös. Vähän tekee kyllä mieli käydä vaan levelaa. Vittu, melkein kuoli jokin saatana paskiase vielä ammuskeli tuolta. Vaikeet. Nyt on vaikeet. Piikaa noit pikku paskiasi kyllä. Ei oo vieläkään löytynyt toista lartsista tänne chartia, niin saa vieläkään päivittyä tota. Reinforced. Pretty, be careful. Kukaan tää merchantti saanut mitään lisää kamaa? Heavens, she was already dead. True stat. Heavens. Mikkönä enää mitte. Heavens. Tää oli kans tää Joel of London vai mikä onkaan. Niin. Tää tarjoo ilmaisia leveleitä. Ei kuulosta yhtään niinku epäilyttävältä. Joku tarjoo sulle leveleitä tyhjästä. Mä en oo ottanut yhtäkään leveliä tästä yllättäen. Koska joku tässä on takana kuitenkin ja se tulee kostautumaan sitten niinku. Vai niin kuin nilkoille. Ei, mitäs Crestfallen vai tulee? You haven't given up yet. Jupp. Then you're a brasher lad than I thought. Kova jätkä. You can make better use of this. Heavy game. I don't need it. Not now I've flown the coop. Okei. Okay. Äsken oli joku vitun Dude Bro 7 viimeksi tässä näin. Sitten se antoi mulle Cracked Red Eye Orbea, et jonkin sortin paskiainen se kyllä on. Fret not, my feet, for I am alone. Joo, miksei. I like it is. A transposing kiln in thy possession. Mä en tiedä, mitä se tekee, mutta... Seen better days, but... Mä en sitä normaan lukea. It shall suffice. Damn it! Unohd. Now, bring to me a twisted soul. Transposition is the art of extracting and coalescing the essence of a soul. In transposing a twisted soul, its true power transferreth to thee. Okei, eli tää on joku bossi-sielu automaatti, todennäköisesti. What's to fear in a little transposition now? Näin mä näkisin. Great swordi. Pontiff's left eye. Demon Fist. Ja Spear. Ei oikeesti edes mitään niinku hyvää, mikä skaalaa sit silleen edes niinku tyylikkäästi. Kaikki aika pitää paskaa. Se on aina vähän nois... Bossiweaponeissa aina ollut, et... Ei kyllä hirveesti mitään tee. Nyt se on mitään kivaa. No niin, mä löysin joku paladini ash. Toi saa uusia itemeitä, tietääkseni, kun sanat sen. Tuhkia.
Ho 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 ho. Ne kaikki on ihan psykopaatteja näissä peleissä. Kaikki vaan nauraa ja kikattelee tuolle yhdessä. Okei, no ei oo enää Lloyd Talismania, no ei vaan on Hunter Charmeja. Tower key. En tiedä mihin kumpikaan noista menee. Sage's Big Hat. Onks toi niinku Freikin? Ei Freikin, kun Loganin. Joo. Enormous hat that completes your face. Belong to Twin Gurus known as Crystal Sages. The pair of successors to the Great Sage Logan. And this Big Hat is a symbol of their pedigree. Eli Big Hat Loganki oli tosta ykkönestä. Boost damage absorption. Obeys. Tää ei ees hirveen kallis kilpi. Sitä tarii. Mitä mä haluun sitä. Ashen 1. Welcome host. I want levels. Sais kaks leveli. Stamina ei kyllä koskaan liikaa. 40 astihan siitä saa. Ainakin aikaisemmissa Dark Soulsissa se oli, että 40 asti niin saattaa aina tuon 2 staminaa per leveli. Sitten taas tekis mieli nostaa tuon strengthi kanssa. Strengthi 20. Tämmönen. Pyöritään semmonen kunnon kuvalitypilti tässä näin, mikä kuolee sun niin höyhennillä vedät vaan mä sen päin. Se on normaali. Ja mä en ihan 100% varma mitä toi tekee, et onks toi sama kuin kakkosessa, että se tilpe hörräät niitä bonfireilla, sit ne bonfireit on tehokkaampia. Sama chiikaa, se on niinku vittuullakseen. Undead bone shardit on. Burn in the Firelink's Shrine on far to increase the amount of OP recovered when using it. Huh. Huh. Okei. Niitä voi pelkästään polttaa just tossa Firelinkillä ja se periaatteessa parantaa niitä. Se on vähän niinku noita tota Mikä jotte? Plus yksi. Ding! Mun toinenkin. Ei sentään. No mut nyt on hei, plus yksi. Tervetuloa takas. Me ei olla vissiin edetty oikein juuri mihinkään. Siinä välissä, kun olit grillipippalossa kääntymässä. Niin. Kannattaa olla varovaisesti sen raittiin ilman kanssa. Moni on kuollut pihalla. Mut mä oon aika varma, että kukaan ei ikinä kuollu, kun oon istunut himassa ja kattonut, kun Mika pelaa Dark Souls 3. Se on huomattavasti terveellisempää istua himassa. Aa vittu, vois kyllä lähteä pussikalille. Kelpaisi kyllä meikäläisellekin. Mä istun nyt täällä ja mä pelaan Dark Souls. Jossain vaiheessa on kuitenkin pakko pelata. Tyydyn kohtaloon.
Ähää, sanoin. Mä haluun yhden vitun Large Titanite Shardin. Onks se nyt oikeesti liikaa pyydetty, jotta saisi vedettyä estokkuusnelosa? Ja mä en oo käynyt täälläkään. Täälläkin noit jättimäisiin huomioon, eikä se nyt satana tänne asti räiskin niitä. Onkohan se sama dude, kuka se ammuskelee, sama jättiläinen. Jos on, niin aika makeet. You're the best! Se sanoi, että se jeesaa mua. He helps. Olisikin ollut siisti paikka, jos ei olisi käynyt piissailemassa sen kanssa. Joku vois kyllä tuoda mulle kaljaa. Itseasiassa mulla onkin varmaan Undead Bone Shard. Tietysti. Pitäisikään sitten samalla vaivalla käydä takas Firelinkillä ja päivittää. Ei tuu Flash plus kakkoseksi. Varjo on vähän myöhässä. You're the best around. Kappa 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 to take me down. You're the best around. Kappa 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 to take me down. Kyllä mä vähän näkisin, että käyn taas vähän leikkimässä janitoria, että en päästä tuota kautta sinne takas uudestaan mennä Homeward Bonerilla. Joo. Worth it. Kaplans. Saan ehkä yhden levelinkin. Ehtus flask plus tuu. Gimme that level up. Yes. Strength 20. Sen mä voin sanoa, ettei toi, niinku, toi ei hirveen hyvä bildi oo. Tää on tää, miten mä tykkään pelata. Kultainen quality kestit keskitie ja sika vähän HP:t. Jotenkin tuntuu, että niinku leveleiden käyttäminen HP:n nostamiseen Dark Soulsissa on niinku soulien tuplaamista. En harrasta. Tykkää tuhlata sieluja. Jos nyt vaikka tällä kertaa. En ajatellut, että kerkee vetää ton koko vitu pyörimiskompon siinä kerralla, mutta no mut hei, jotain positiivista. Ainakin näytti siltä, että yksi estusflaski aika pitkälti vetää mun HP nyt nollasta melkein täysin. Ainakin vaikutti siltä. Joo, olis se paremminkin voinut mennä toi. Se
Sen sit saa lähteä. Lähti taas soitellen sotaa ja mä kuvittelin, että mä kerkeen tappaa sen ennen kuin se kerkee tehdä yhtään mitään. Spooks. Ai ei muka osun backstabbi. Pitäkää nyt jompikumpi derka. Aika sneakkiä. Joink. Kyllä se voi olla, että meikäläisenkin pitää jossain vaiheessa käydä hakea kalja tuolta kaapista. Jossain vaiheessa pitää käydä hakea lisää kahvia. Sitten voisin siinä samalla käydä hakea kaljankin parakkeet. Why not? Sääkö on derkan isolleen? Denied! Tässä mä ammun tuota, kun se niinku vaan kilpuu siihen. Sillahan se ei spawnaa niitä muukit. Eikö mä nää sut siellä? Punapää. Suoraan ohimo. Pekka nyt täällä. Mullakin taitaa olla alekoggi. En ihan varma. Kävin Lidlistä ostamassa jossain vaiheessa. Sitten pidemmän aikaa ollut jo tuolla parvekkeella venaamassa. Ei tullu hirveesti juotua kaljaa. Ja ei oo kyllä ollut semmoset pussikailla kelitkään, mut nyt on tota pikkuhiljaa rupee. Tulee semmonen tota pussikalja geliin. Pitäisköhän se käydä hakee tota se Jason tuolta vaikka jossain vaiheessa. Kato, mennään ottaa vähän pussikaljaa tonne kuule Ruoholaan kanavalle. Aha! Mikä mies? Mistä tässä tulit? Kertaa kuule Ruoholahden kanavalle mennään, niin eikä se kuule Kebastiankin vois tulla sieltä vaimonsa kanssa istumaan, kato vähän iletaan. Pitäisikö ehkä vähän tiedustella tänään, että ite ois. Olisiko vähän pussikalia? Olisiko vähän damin terassia? Kyllä se Jason voi pussikaljaa ottaa silloin tällöin. Ei se niin täysin sitä rautaa puppaa kuitenkaan, että joka päivä tarvitsisi vetää ja kaljaa ei voi ottaa ollenkaan. Ei pussikaljaa lasketa ryyppäämiseen. Kyllähän se voi. Mua niin pelottaa toi tekee ihan vitusti lämää. Tuo saatana vireellä sitten. No niin, nyt ollaan täällä. Mä oon 8 vitun estus plus kakkosta. Ja ihan vitusti niitä pikkupaskia siinä jossain. Se niinku tuolla. Mä näen niitä hatut. Vittu, ei voi tehdä mitään. Mä voisin varmaan niinku firebombi heittää sinne, jos saas vedettyä kunnon Kobe. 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 Aika. Kobe. Come on! Hm.
Kyllä mä veikkaan, että tuo toimii, mutta saada vaan sihti kohille. Noitahan tuli ihan vitusti noita. Sitten tuolta sisältäkin niitä tuli lisää. Ja... Ajattelin, että mä kerkeen lyödä sitä vielä, tai ampua sitä vielä kerran. Ja sitten mä vaihan nopeasti aseeseen ja rollaan pois. Kobe. Fuck me. Fuck my life. Jalki puutuu. First world problems. Mitä tässä sun paidassa muuten lukee? Siinä lukee When's Marvel? When's Marvel? Se on super two best friends paita. Jos haluu googlettaa, mikälainen se on aikuisten oikeesti. Fuck me! Lopeta! Jesus. Jesus Ristus. Tervetuloa takaisin. Sniperi vastaa Sniperi Soulsiin. Sniper Souls. Ohi. Ohi. Se ei vetänyt ohi. Sniper Souls. Miten vitus se hakeutui toi äsken? Se oli ihan selkeästi menossa ohi. Pelletinkin nyt sit ihan vittuun lakse, koska mä käyttää niin paljon tulihyökkäyksiä. Se oli kyllä semmonen skud missile se yks. Se sytty tulee ja se tippuu. Mä väittäisin, että tää kohtaus menee ihan hyvin nykyään. Noin pikku paskeja sitten pääse fiilistelemään tuolla ihan yksikseen. Tää vaan kestää tietysti. Joskus elämässä kestää. Ei elämässä selviä hengissä. Ei elämästä selviä hengissä, varsinkaan toisen kengissä tai taas ympäin. Tule sinäkin sieltä. Tule sinäkin sieltä. Ja sit vielä yksi tommonen pikku paskea, niin tulee jostain. Se on tuolla päällä. Tule. Noniin. Ah, taas ollaan tässä. Hyvä
Hyvät kansalaiset, olemme kokoontuneet katsomaan leimeintä Dark Souls 3 -striimiä ikinä. Ah! Suddenly heat-seeking. Tuossa puhutaan tolppaan. Fuck! Mä kerkesin unohtaa mihin mä kuolin viimeksi, mutta kun mä näin ton mun remainsin paikan, niin mä muistin taas aina niin, se oli se vitu kirvesmurhaaja, mikä päätti sitten flexata vähän sen reachin. Fuck you, fuck you, die, die, die. Kuinka mones kerta tää nyt on joku maa tässä samassa paikassa? Mä oon 5 tai 6 kertaa jo. Koittaa edetä tästä. Niin. Tuotaan varmuuden päälle, ettei käy sama clusterpakki uudestaan. Tuolla on 2. Mä en tiedä, tuleeks noinkin paskeaset tuolta, jos niille ei tee mitään. Päättää sen sit jossain vaiheessa. Ei, mekin halutaan tulla bileeseen. Mistä? Joko se oli ihan supernopea tai... Eiks täällä ollut toinenkin vielä? Ne hyppäs 2 mun päälle. Ei elämästä selviä hengissä. Missähän niitä vastaan on siis hyvä tapella, kun niitä tulee niin vitusti? Tässä suurin piirtein yksi kerrallaan nyt. Fuck. Fuck! Löin 4 kertaa ohi. Tuo sisällä oli ainakin 2, mitkä nyt ei ilmeisesti agroontunut jostain syystä. Tuo katossa ja tuo seinä se on yksi. Tule. Se venas, että mä oon ihan vitun jouskariin. Se on silleen, surprise bitch! Nyt kaikki on tuntematonta taas. Mua pelottaa. Jostain niitä tulee taas silleen yhtäkkiä. Jassa, mä voin leimata vähän aikaa. Niin joo, tossahan on sellanen paskea sit tossa. Ja täältä ylhäältä niitä hyppi sitten. Näyttää siltä, että sillä olisi jotain. Niin, mä muistan, oliks tää se Cathedral of the Deep, ilmeisesti. Tervetuloa tähän konkurssiin.
Mireldalta, mutta... Niin. Mm. Vaarallista touhua. Tässä on nyt yhtäkkiä jotain avatar-uutisia otsaan. Uskoo sitten, jos mä sanon, että mä en nähnyt avataria kertaakaan. Tää näyttää just siltä, että tässä pitäisi olla bonfire. Se on ihan selkeästi. Selkeästi siinä pitäisi olla bonfire. Tässä pitkusta te tulitte. Spooks. Spooks. Ei saatana. Fuck off! Valtakunta bonfireista. Kuinka monta jätkää roikkuu tuossa kaiteessa? No ei ilmeisesti ketään. Bonfire? Bonfire? Yes? No? Bonfire? Yes? Vaikuttaa bossilta. Rubbish ahead. Eiköhän kirjaimellisesti rubbishia. Muuten aika iso kirves. Varmaan sattuu. Jos se kolauttaa sua otsaan sillä. Onks täs oikeesti näin vitun pitkä reissu niinku bossia varten? Eikä yhtäkään shortcuttia. Ei ainakaan vaikuttanut olevan yhtäkään shortcuttia tossa. Jos taas niinku bossi. Sen tämä. Ehkä mun pitää nopeasti kartoittaa vielä tilanne tosta takaa. Tai että mä missaan jotain niinku obvious shortcut is obvious. Se kuulostaa aika brutaalilta. Vähän turhan pitkä matka juostavaksi. Ihan vitun monen vihollisen läpi. Eiks tässä huoneessa tosiaan ollut tää, onko se yksi ite? Ilmeisesti. Ilmeisesti tää peli nyt vaan vihaa mua taas vaihteeksi. You get nothing, good sir.
Have a nice day. Niin kai sitten. Tuo ei ikinä vaikuta hirveän hyvältä, kun ensimmäinen asia, mitä sä näet on Bloodstain. Se ammuskelee jotain ja sitten... You got fucked. Ei tiputtanut mitään. Yleensä noin möllit tiputtelee tota upgradeita, mutta tää vaikuttaa niin huonolta. Sillä oli punaiset silmät, oli pelottava. Kuinka monta niitä oikein? Vähän varmuuden vuoksi tehdä lisää tilaa tänne, tää vetäytyy jossain vaiheessa on. No nyt ollaan ainakin ilmeisesti siellä katedraalin sisällä, jos ei, mutta... Beware of ambush? Ei. Toi näyttää... shortcutilta. Shortcutti alaspäin. No jos se sinne, kun sinne katedraaliin pääsee kiertää... niistä kahdesta ovesta, niin siinä tapauksessa joo. Okei, mä en tiedä missä tää on. No, tää nyt on joka tapauksessa shortcutti, mutta nyt pitäis vaan sit hahmottaa, että missä tää shortcutti fyysisesti sijaitsee. Ei, tänne katedraalle. Just niin kuin mä kuvittelinkin. Jos voisi taas kerrottaa levelin. Hyvin meni tarkennusvituiksi kameralta, kun siihen puhalsi vähän veippi. Vähän höyry. En tainnut vieläkään saada. Taitan näitä chartia, mutta... Hyvä käydä aina kokeilemassa. Smoky! Pretty be careful. Ei oo, ei. Ei oo, ei. Mitäs toi estustilanne? Jop. Ei estussarja. Nyt mulla on kyllä sen verran noit soul-itemeitä, että näitä käyttämällä mä saisin kyllä leveliä ainakin. Jos käytän noin 4 ainakin. Saan ainakin yhden. Voi. Sit rupee olemaan strenttikin 20 kohta. Mitähän tapahtuisi, jos savu olisi vihreätä? Simsalabia. Nää on todennäköisesti niin, että siis... Mä vaan häviäisin.
Paljon mä tarvin seuraavaa? Joku 5 000. Ootko sä katsellut mitään bossien sielussa saatavia aseita? Joo, kyllä mä katon niitä jotain, ettei siellä ollut oikein ees Dext-aseita vielä niistä bossisieluista, mitä mulla on. Mitähän mulla täällä? Oh, ja toi. Herald Armor. Mä en tiedä, tunkeeks toi, mut joo. Liian korkealle. Ei, kyllä vasta 65. Fysikaali on parempi. Liidi on, mutta vähän parempi. Poison on se ihan vitusti. Toi vois periaatteessa olla ihan hyödyllinen ihan pelkästään ton poison takia. Mulla poison. Tos vähän fire resistiäkin kyllä tosta. Noin se on sikana parempi pois se kans, mutta noin nostaa 70. Mikähän on se? Onko se yli 70 se, että tulee slow rolli? Siis mä laitan vaikka joku kypärän. Tuo on 73.7. Okei, niin, nyt on kato fat rolli. Eli se on 70 tai alle. Sitten tulee fat rolli. Joo, tuo on... Näillä ollaan niinku aika lähellä. Rielmen fat roll. Idiotit fat rollaa. Idiotit ja nynnyt fat rollaa, koska niillä on vaan joku super iso kilpi ja sitten ne hengaa sen super ison kilven takana koko ajan. Fuck you guys. Voisin kyllä käyttää totakin. Tota. Statsit riittää. No, se on aina se hyvä puoli tästä quality buildista, että sä voit periaatteessa. Fysikaansa vitu, toi vaatii 34! Strengthiä. Jeesus pele. Jeesus pele. Toi on aika hyvä tuulta vastaan. Pidän sen inventorissa ihan vaan niinku... for the lulzies. Tarvii polttea. Varmaan tuu Iina käyttämään. A toast! Mun jätkä voi toastaa sen siinä aikaa, kun mä hain tota kupillisen kahvia. Nyt tulee huomattaa se lyhyempi tauko. En oo löytänyt kivas muut kivas silkiä vielä tästä pelistä ollenkaan. Miks tuolla on... What the fuck? Why?
edes niinku... Vah? Mä en varmaan ikinä käynyt edes täällä ylhäällä, että... Onks joku invadeaamassa mun Firelink Shrinea? Täällä Firelinkin tienoillahan se on. No, ei oo tullu vastaan. Mikäli ei onkaan nimeltänsä tällä kertaa. Kiva smooth, kiva sylky. No, oiskohan se vaikka täällä. Siiduva chantry. Ei sitten. Mä en ikinä käynyt täällä. Mä oon jonkun aikaa pyörinyt täällä, mutta mä en oo vaan käynyt. Tää on varmaan se, mihin vaatii se avaime. Avaime, mikä maksaa 20 tonnia siltä vendorilta. Veikkaa, että se on tähän torniin sitten. Juu. Kiva smooth. Kiva silki. Päästä puuta pitkin siihen katolle. Excuse me. Tätä puuta. Vai mitä puuta? Väitätkö, että se on mukaan fyysisesti mahdollista? Vai trollaat sua? On se mahdollista. Pitäisikö mun niinku rollata sitä ylös johonkin tiettyyn kohtaan asti vai? Niin koettaa muiluttaa itses tonne ylös jotenkin. Pitäisi jossain vaiheessa sitten klippaa just tolleen noin, niin. Joo. Jos jätket katsellu jotain speedrunia, missä vetää näitä. Mä veikkaan, että tää ei ihan tarkoituksellinen kuitenkaan. Dark Souls Parkour! Failure of Dark Soul Parkour. Mä en tiedä mistä kohdasta se pitäisi niinku mennä, mutta... No ei speedrunia kirjaimellisesti, mutta niinku siis... Hyvin monet speedrunajat kans koittaa kaikkea tämmösiä, koska ne miettii, että olisiko ne rikottuu sitten tämmösellä hypyillä jotain. Niinku Dark Souls 2 menee ihan päin vittuu sillä. Voit periaatteessa pyöriä ton taivasboksin päälle ja skipata ihan vitusti. On sekin tämmöisestä perversistä hypystä lähti niinku. Mut se on kyllä, että hyppäät vihollista päin ja... Toi on tyylikäs. Mut mä en tykkää. En tykkää glitchiraneista. Jossain vaiheessa melkein kaikki rupesi pelkästään vetää Dark Souls 1 ja 2 glitchiraneja. Niin se ihan yhtä tyylikästä parkouria Xenobladessa, se on kyllä totta. Tää on varmaan tosi mielenkiintoista katsottavaa.
Tervetuloa Mika juoksee puuta päin striimiin. Olisiko mä ottaa, no eiks toikin vaikuta jotain, jos on itamseeni? Niin... Ja vittu kolme homeward bonea, haistakaa nyt paskat, onko takia käytin ton koko ajan? Fuck you guys. Ellei tästä löydy jotain muutakin, mutta... Teidän tuntien sieltä ei löydy yhtään mitään. Mä haluatte trollata mua ihan niinku trollauksessa shake. Kyllä mä... Uskoisin, että toi vaikuttaa johon, ainakin tohon niinku hypyn korkeuteen toi equipment mode. Tähän ei ainakaan ollut mitään muuta. Täällä muutakin. Täällä on joku satan Anor-Londo kappeli, missä mä voin sitten tippua. Nää! Me, Pickle Pea. Okei. Me, Bumperum. Asia selvä. Mitä sä haluut? Pilit remains. Estus shard. Nice. No, rubbishia mulla on ainakin ihan vitusti, että... Haluuks noin rubbishia? Rubbish. Sori, mä en puhu puhuvaa lintua, mä en tiedä mitä sä haluut. Tää on secret. Onks tää niinku seinä secret? It's a secret to everybody. Jos saa vaan sitäs kattoo jotain listaa, että mitä kaikkea paskaa toi Pickle-Pea sit haluu. Ei. Tuo sille Bumperum, niin. Mä en tiedä mikä Bumperum on. En tiedä mikä Bumperum on. Dui. It's a secret. Tuleeks tää secret koetun kuolemaksi? Spooks. Tuossa sille Bumperum. Veikkaan, että toi ei oo mimikki, mutta... Ei sent. Oh, Covetous Silver Serpent Ring. Nice. Se sitten taisi olla. Tuollakin jotain, mutta mä vähän veikkaan, että mä en pääse parkouraa tosta. No, tänne mä varmaan pääsin normaalistikin. Jep. Bumperum. Mitäs Pickle-Pea haluu?
Dark Souls 3, Pickle Bee, Pamparam. Niin toi pitäis olla ton Tower Keyn kautta mennä sinne oikeesti. You can get to the crow without a key if you jump on the roof via the deep tree on the top of the Firelink Shrine. What the fuck? Tuolta saa ladsata tänään shardia, jos sillä antaa firebombin tai rope firebombi. Holy fuck. Holy fuck. Holy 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 fuck fuck fuck. Nyt mun pitää vaan hypätä sinne uudestaan. God damn it. Nähä! Ekalla. Vihdoinkin saan päivitettyä tää estokkia taas. Mä vittuun melkein kävelin tosta suoraan alas vaan. Vittu. Mä oon liian kiksees. Kyllä mä tiedän, että näillä on ne monta eri vaihtoehtoa. Juu, Pickle Bee Pamparam. Saat firebombin. Pamparam, Pamparam. Vitsi, se on kiksees. Yes. Largest of the Titanite Shards. Mitäs, onks siellä mitään muuta niinku? Black Firebombilla Titanite Chunkki. Jesus, peli. Bombard Bonilla, Iron Bracelets, Iron Leggings. Sieg Brawl, Armor of the Sun. Vertebrae Shagelilla, Lugatiel Mäski. Okei. Okay. Santa's Crown. Okei, tässä on Santa's Crownikin jossain vaiheessa. No Black Fire pommeja muu pitäis kyllä olla. Ja toi Armor of the Sun kuulostaa hauskalta. Koska toi on... Mä oon ihan kylmästi niinku... Sunroll-systeemi. Black Foya Bomb. Pamparam. Pamparam. Motherfucking Titanite Chunk! Mä uskon, että tuota Sieg Brawlta haluun... juoda. Kiina. Se on. Restores HP and boost frost resist. Mä vois kyllä periaatteessa ollaan kätevää, jos me ollaan menossa sinne. Nääh, fuck it. Fuck it. Mä haluun tää armori. Vaikka se armori on todennäköisesti ihan paska, mutta... Armor of the sun, di. Paras lintu. Paras lintu on paras lintu. Ei oo läheskään yhtä hyvä fysikaali, mutta siinä on enemmän poiseja, se on parempi resistaamaan asioita. Eikä se nyt hirveesti ois. Varmasti se on saman paino, niin hyvä kasvulliseksi. Sun bro! Lukeekohan tosta mitään tosta niinku item descriptionissa. Chainmail armor and white coat featuring large rendition of the holy symbol of the sun. Choice attire of singular knight of sun knight from previous age. Symbol was painted by the knight himself, but the armor never bore any special power, sacred or otherwise. True that. Mut se on hieno mies. Voin kertoa teille, jotka ette ole sitä tavannut Dark Souls 1, se on hieno mies. Tää on ihan hyvä kunnianosoitus sille. Mä kyllä edelleenkin ihmettelin
Noniin, nyt täällä ei sit oo enää Pogwallia ees. Jostain syystä. Oi! Mä saan päivitettyä, mä saan. Tää näytti vähän aikaa, et tos kuollu. Näette, siinä on sulla joku itemi vaan. By wolf's blood to contain the abyss, the legion will bury a kingdom at the first sign of exposure. Joyous bunch, really. Gaining admission to the legion is a matter of some ceremony. Inside their keep, snuffing out the flames of three altars opens the door to the wolf blood. Even accursed undead want to believe they're special, it seems. I pity the sorry souls. No, voin luottaa siihen, että jossain vaiheessa toi vaan kuolee. Se luovuttaa, sit se vaan kuolee. Luotto on korkealla. Taisin saada... Yes, Estus Shardikki. Rainforce Weapon! Oh hell yeah! Estus plus 4. Ja se mä tarttisin 4. Lastoa tänne Shardin sen jälkeen. Oo! Oh. Pretty, be careful. I don't want to see my work. Mikä siellä kävi, jos niinku, eihän mä oon ees hengissä, et... Jotenkin mä voisin käyttää yhdellä kädellä kyllä. Tää on vaan vitu hidas. Kuinka monta heviä täkkiä mä saan vedettyä putkeen tällä staminaa? No 2. Tietysti kahdella kädellä eri asia. Siinäkin 2. Kuinka monta normia täkkiä mä saan vedettyä tällä? Tää on tämmönen hyvä tuhoa talossa ja puutarhassakin meininki. Skaalaa. Ihan samanlaisia skaalaa. Sit vaan muut tulee fat rolli, jos mä käytän sitä. No, eikä sitä nyt on ihan tarpeeksi tullut taas. Paskariltuu täällä ympärissä. Meillä oli joku kappeli meininki, mikä piti hoitaa. Kyllähän siellä aina näkyy randomisti jotain tyyppejä, mutta... En mä tiedä, miksi se vaikuttaa siihen, että mulle tulisi tai toi niinku mesta... Että tässä Pogwalli. Yleensä Pogwalli tulee pelkästään, kun tulee bossi tai invasioni. Veikkaan, että toi ei ollut kyllä niistä kumpikaan. Se oli jotain mystistä. Back in black! Herättää sua, sori. Tää on mun häiritä. On se mukavaa, kun vihdoinkin uskaltaa katsella sitä. Niin. Tervetuloa. Tere tulemasta. Spooks. Got spooked.
Mitä vittu? Niin, kyllä se pitäisi ilmoittaa Invasionista. Tietysti. Se oli vaan jotain mystistä. Deep. Deep game. Kyllä. I've been too long and I'm glad to be back. Excuse me. Vaikka se ei tossa aseessa olisi tulidamakea, se toimis vähän paremmin näitä vastaan. Pitäisikö vähän spooksittaa taas? Spooks! Spooks! Dotke. Stab. Wee! Tunki jotain kynttejä jaakaan mun naamaan. No niin, pikkäs. Päätä mua ammuskeen sua täältä. Mitä mieltä saisi tästä asiasta? Se on niinku aikuisten oikein jättiläinen. Kuinka monta sataa nuolta menee tohon, jos se halutaan pampua? Se osussi. Tää on taas joku tämmönen bossi, missä pitäis väistellä tota ihan vitusti. Pitäis väistellä noit läpsyy. Ei se ainakaan tuota kättäkään pidä tossa hirveen kauan niinku lähellä, että... Mä sit mun pitäis päästä jo. Oho! Nyt se pamahti pystyyn. Niin, ei oo tarkoitus ainakaan tuohon käteen osumaan. Se pitäis varmaan kiertää tuonne alas ja... Mä katsotaan sitä nilkkuihin sit. Niinköhän sit? Hetkinen, mitäs mä laitan spooks? How about that go spooks? Spooks! Spooks. Spooks. Niin, ton takia, kun se vetää tommosia vitu hyökkäyksiä, mitkä... Tässä samaan aikaan kiinnittää huomioon niinku siihen. No ei, tää ainakaan hirveen pitkä reitti oo. Splat. Mikä klassi paras aloittajalle? Se knightti vaikutti siinä knightilla. Saa ainakin helvetin hyvän tota aloitusarmoria, aloituskilven ja aloitusmiekan. Vaikutti ihan näppärältä. Sit siellä näytti olevan se pyromanserikin ihan normaalisti. Pyromanseri on se hyvä, kun saat aika tehokkaat pyromanserit ja tai tehokkaan liikkeen heti siihen alkuun. En oo kokeiltaan, siis mä oon tasan kerran aloittanut tän peliä ja mä aloitin Assassinia mä en ainakaan voi suositella niinku eka kertalaiselle, et älä ota Assassinia. Ah, sweet sweet vapor. Tässä mä laitan niitä valmiiksi. Spooks! Nee. Sori, mulla ei oo... Mulla ei oo siitä edelleenkään aikaa sun terkata. Later, fuckers.
Moni suosii manseria. Joo. Pyromanseri on aina ollut ihan näppärä aloitusklassi. Ykkösessäkin se oli aika pitkälti se suosittu aloittelijan klassi. Mäkin aloitin silloin ihan ensimmäisen kerran Raksas ykköstä, niin se oli pyromanseri. Mut mä otin Matin silloin, valitsin se pyromanseri sen takia, kun se näytti siistiä. Silloin voi heitellä tulipalloa. En ottanut sen takia, että se oli helppo aloittaa, kun en mä tiennyt asioista yhtään mitään silloin. Toki pelitapakin vaikuttaa tietysti. Tässä vittu sä meinaatte. Sä siellä kyykistelet perse ylhäällä. Niin, mä aloitin tän Assassinilla ihan sen takia, että saatan Estokin suoraan alkuun. Ja mä rakastan tätä miekkaa. Mika sydän, tämä miekka. Ei saatana. Jätetään se, kun se koitti vittu ennakoida kyllä. Dodgesin suoraan siihen tolpan kulmaan. Fuck. Mä en tykkää noista vitun evankelisteista. En yhtään. Niillä on sikana pois ja ne voi vaan tykitellä ton mun kaikkien iskujen läpi. Ja se sattuu. Sattuu hyvin paljon. It's automatic, baby, and it feels good. Vähän jamirokuvat kaikille päähän soimaan. En ole pitkä aikaa kuunnut jamirokuvat. Laittaa. Onneksi alkaa. Tapoitti just invadaajan. Se on aina hieno fiilis. Feels good, man. Feels John Goodman. Kyllä. Return of the Space Cowboy. Vitun evankelisti. Täsmä. Spooks. Pääs kierrättyä selustaan, että saisi vähän niinku ilmaisen hitin siitä. Se venyttää tuota sen lyöntiin vittumaisesti. Emppa. Se iso jätkä on taas hengaamista. Paskeen. Siellä se oli vittu arbalestin kanssa hengaamassa. Toi muistaakseni koitti ampua mua viimeksi, kun mä juoksin siitä niin vauhilla vaan, että mä oon hirveesti kiinnittänyt huomioon siihen. Pitäisikö mun niinku tehdä täältä jotain vaan? Sitähän vaan. Ties saata. Hui! Arkku uhkaavasti keskellä.
Bloodstaini. Onko nää mimikki? Se on toi vitun ketju, menee eri suuntaan. Jos olette kiinnittänyt huomiota, toi ketju on tolleen. Eiku hetkinen, onks toi? Joo, kyllä se hengittää se arkku. Ensimmäisen striimin näkee, että muistaa miten ensimmäistä mimikkiä vastaan tappunut meni, niin se voi käydä huonosti. Mimikit lyö aika vitun kovaa. Ai, anteeksi, potki aika vitun kovaa. Lisää noita sokeiden tuumeja. Vaikka mä vieläkään löytänyt yhtäkään sokeita jätkää täältä. Niin ja nyt ei ollut tikkaita keskellä huonetta, mitä päin mä voin vahingossa rollata, niin kuin viimeksi. Learn miracles of deep. Deep. Ja plus tietysti se, että ne hengittää, ne arkut. Ja mitäs kertoo jotain. Nään sut. I sees you. Sinut on nähty. Mikä asetetaanko sen noihin portaisiin tai noin tuoleen kiinni? Hei! Ups. Tulee vittu vähän tänne päin. Taas tommonen pitun venytyslyöntö. Tuo niinku siis toi koituu aina mun kohtaloksi. Just sen takia kun mä niinku ne näyttää, mä lyön ja sit ne pidättää sitä. Sit mä niinku dodgee aina just suoraan siihen. God damn motherfuckers. Kuinka kauan mulla menee niinku mä totun tohonkin, että ei heti ensimmäisellä hämäyksellä menisi siihen vaan. En mä usko, että spooksista mitään hyötyä tässä. Spooks. Mä oon väistämisestä kiinni. Tässä mä haluun nää itemitkin täältä. Mitä shit? Nailed it. I'm back, baby. Oh, yeah. Mistä se edes tuli? Kävelleeks tää vaan niinku... sieltä tulee.
suoraan kuumaan. Vapari. Sitten taas käyttää jotain vitustaan se. Ei ollut lähelläkään. Tämä on niin perseis toi. Kilpitön asy! Valtakunta Damagesta. Taas pitää vetää vaikka kaksinkäsin taas. You dead! You dead. You so dead! So dead. Kohta on tullut 5 tuntia. Tulee varmaan leikata kohta taas video. Mä oon tarpeeksi nopeasti, niin toi kerkeä edes lyödä. Se on aivan liian hidas tähän operaatioon. Sitä on niinku toi sama mestas, mitäs mä oon vähän vitun kova jätkää, mä ammuskelen sitä jouskarille täältä ylhäältä. Se mä oon niinku siis... Reilu peri on perseestä mies. Niin kun mä tunnetusti oon. Mä haluun vaan, että akartan nää kaverit täältä. Kyllä, kyllä se on. Kuuluu asiaan, että Dark Souls kuolee. Missäs se on? Onko se edes täällä? Hirveä kolina kuuluu jostain, mutta... Eihän se kuoleminen välttämättä mikään negatiivinen asia missään vaiheessa ootkin. Mä koko ajan opin lisää noita asioita. Nyt mun pitää opetella väistämään se shield pass, kun se vetää se. Mä en oikeesti tiedä, missä se niinku ilmestyy yhtäkkiä. Kyllä se vaan tulee sieltä. Mä menen takas tänne ylös. Ammuskelen sitä jouskarilla ihan vitusti. Reilu peli on perseestä. Mä rupesin kelaa toista joku vitu piirto, jota se ongelmaa. Tästä tuleekin mielenkiintoista. Tää ei välttämättä tuu ihan toimii näin, mutta... Sattuukaa toi vitus, mä vedän planchin jotenkin tossa. Geronimo! ei sattunut tarpeeksi. Vittu! Why? Sen siitä saa, kun koittaa olla sankari taas.
I need a hero. Ah, tulee persekin puutumaan aika huolella. Se oli tyylikäs. Fuck. Just olin kierrähtämässä. Onneksi ei ollut muuta kuin sivuosuma. Se ei ollut sivuosuma. Kyllä soulilla hirveästi merkitys tässä vaiheessa on, kun ollaan etenemismoodissa. Ei se ikinä positiivista oo, mutta tää niinku maailmaa kaada. Eikä näissä mitään niinku kuolemalaskuria oo. Tää voisi olla jossain loading screenissä, mutta mä en kertaakaan käynyt vielä loading screenissä tän kopelin aikana, niin siinä vois varmaan olla. Taas me vaan tän jätkän ohi ihan toivottavasti. Vittu. Mä täys sankarimoodin päälle. Fuck you guys. Ambush ahead, niinpä tietysti. Ajas, ten monstrosity. No, se taitaa olla se monstrositus sitten. Luulin väistäväni. No! Mitä vitu kuolemaa se oikein antaa muassa? Körs. Ihanaa. Taisin juuri menettää HP:t. Itsi bitsi spider red up. Herpaderp. En taida olla ainakaan niinku pysyvästi cursed. Te toi niinku yhtään... Ei tää sen parempi ollu. Helvetti, helvetti, helvetti.
pitää mennä vaan ineenskeneen survoa kaksinkäsintä miakkaa sen se tämähänkin kakkoseen, niin kun se sit tippuu aika nopeasti. Fatrolli? Miks mun Fatrolli? What? Mitä vittua? On siis mennyt joku ringin pois, mikä nosti mun equipment loadia. En. Ah, niin toi vitu ringi painaamaan vähän snaristi enemmän. Sen takia tuli Fatrolli. Well, that fucking sucks. Sitten pitäisi tyyliin vaihtaa jotkut hanskat, jos mä haluaisin käyttää tästä. Edelleenkään ei kiinnosta leikki summansa. Mä en leikki Itchy Bitchy Spiderin kanssa mieluun. Just olin taas. Tää menee oikeesti nyt vaan niinku edestä allikkoon, et niinku mä väistän yhden vihollisen ja sit suoraan tulee toinen, mikä haistattaa mulle paskat vaan sit saman tien putkeen. Tämä tästä. We shall overcome. En sit vaihtanut. Vielä tääkin paskeen tappaa, mutta what up. Tuolla on reitti, tuolla on toi Itchy Bitchy Spider. Fuck you guys. Haluan, että mun kurssi laskee.
Kohta mä tappelen varmaan samaan aikaan niitä molempia vastaan tuolta. Se on siellä. Spider Bro jäi sisälle. Vituttaako Naminami? Justice! Justice has been served. Ellei tää tuu lisää itse pitch spidereita jossain vaiheessa. Toivottavasti ei. Saint of the Deep. Tää on mielenkiintoista, että löytyy lisää näitä Deep-hommia. Jos tässä niinku paneuduttais vähän enemmän siihen Abyssiin ja Deepiin. Ykkössä sitä tuli vasta silloin siinä DLC silloin. Se periaatteessa DLC-meestä oli niinku siihen liittyen. Näin sun jalat. Siellä on lisää noit. Kai mun oikeesti pitää tapella tuota jättiläistä vastaan. Tri-leg. Well, fuck. Okei, niitä on enemmänkin kuin yksi. Lähetten kävellyt sen syliin, saatana. Valtakunta shortcutista. On toi nyt aika moni operaatio. Okei. Oon tavannut sen tornissa olla jättien, mutta se ammuskelee mun puolesta nyt nykyään sitten. Ei se kyllä ihan näinkään jättiläinen ollut. Se oli mini-jättiläinen verrattuna näin. Näin. Minut on nähty. Please don't fuck me. Shortcut. Tän on niin pakko olla shortcut. Tuo tampuinen paske, missä mä oon. Where am I? Onks mä nyt toisella puolella sitä katedraalia? Ei, se oli tässä striimissä mä sen tapasin sen. Dude Brownet. Mutta aikaisemmin. About 4 tuntia sitten varmaan. Jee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 e
Oh. Siinä olisi kyllä aika moni läjäys taas. Tässä voisi periaatteessa pitää taas narin huomattavasti pienemmän tauon kuin viimeksi. Mä hakeen lisää kahvia, mä käyn vessassa. Mä katkaisen nauhoituksen. Sitten tullaan backsiin. Ja sitten jatketaan. Sitten mennään puukottaa jättiläisiin nilkkoihin. Se oli varmaan siinä vaiheessa, kun et tullut paikalle. Hyvin pitää paikkansa. Mutta sitä varten. Tää taktiikka nukkumaan ja pidetään pieni tauko. We'll be back siis. In a little while siis. Kannattaa laittaa ne kuulokkeet päähän. Mä sitten yhtäkkiä karjasen teidän kuulokkeisiin. Mä oon valmis. We'll be back.